No niin, mä tässä kuuntelin tätä, tai luin TV:stä Olli Rehnin puheenvuoroa tästä, että kun ei ole ratkaisua tämän Kreikan kriisin leviämisen estämiseksi, niin ei voi tehdä mitään muuta kuin siirrellä näitä rahoja ilmeisesti niille pankeille vaan lisääntyvissä määrin. Ja mä tuumasin, että onpas kumma tyyppi, ei ole demokraattisesti valittu, ja on isopalkkainen ihminen. Hänen ei kuulu ratkaista, tai oikeastaan minun mielestä hänelle ei kuulu koko hommakaan, mutta tällainen väärä vaatimus, millä ihan selvästi vaan voitetaan aikaa. Olli Rehn tietää varsin hyvin, että tämä on leviävä kriisi, koska nyt on Aasiaankin levinnyt ja ainahan nämä kriisit on levinnyt. Että miten hän nyt yhtäkkiä vaatii, että kriisi rajataan tällä lailla ja sitä ennen vaan rahoja siirrellään, niin aivan hölmö vaatimus. Tästä minulla ei ole niin ratkaisua muuta kuin, että tälle leviämiselle ei ole ratkaisua. Että turha siirrellä rahoja viivyttelytaktiikalla kavereille. Yes, kiitos Anna. Ja oliko se niin, varmaan sitten tässä kun me tutustutaan toisiimme, niin sua saa tästä hihasta ja sitten alkaa lisää keskustella tästä samasta aiheesta. Ilman muuta. Loistavaa, ette ole lähdössä minnekään pois vielä, että toivottavasti jää tänne. Ja Termari on matkassa. Loistavaa. Ja täällä torillahan siis on kaikennäköistä muutakin kuin pelkkää keskustelua. Ja tuolla on erilaisia telttoja, joissa sitten nämä telttatoimikunnat voi kokoontua. Sä voit mennä valtaamaan sieltä jo jotain telttaa itsellesi, että sä voit siellä jatkaa tuota äskeistä. Ja sitten myöskin siellä voi tehdä kaiken näköistä torille sopivaa, eli paitaa ja käyttää saksia johonkin muuhun kuin peruspalveluiden leikkaamiseen. Otetaanko me seuraava? Otetaan seuraava. Kuka tulee? Ole hyvä. Kukas sä oot? Joo, mä oon Kevin ja kuuntelin äsken, niin tuli mieleen se, että ottaen huomioon, että pankit on periaatteessa suurimman osan 9000 heittää ilmasta sinne, niin 98% maailman rahasta tällä hetkellä on velkaa, niin onhan se hyvin selvää, että turhaan sinne pankille sitä rahaa antaa. Kun Kreikassakin nyt, kun ne sai meiltä nämä tukirahat, niin ensimmäinen Kreikan suuri ostos oli 400 tankkia Amerikasta, mikäli oikein muistan. Että tässä on taas mennyt rahat tosi hyvään paikkaan. Eli ei todellakaan ole siis. Mutta ei mulla sen enempää, että keskustellaan siitä sitten niissä pienissä ryhmissä. Okei, Kevin, eli jos tiivistäisi, se olisi niinku pankit kuriin vai miten? Joo, oikeastaan pankit kuriin ja Hyynuset on sanonut ainakin Facebookissa, että rahanteko enemmänkin tuolle valtiolle, tai mikäli pankit tekee rahaa, niin se, että reguloitaisiin valtiotasolla huomattavasti tarkemmin, että niillä ei olisi mahdollista tehdä tuo 900% voittoa. Hei, nyt tartutte Kevinin hihasta kiinni ja alatte pistää pankkeja kuriin. Hienoa, seuraava Pykköä Pesä. Joo, Pekka Tiainen. Tästä on kirjoitettu nyt tästä pankkien vastuusta muutama vuosi yleisellä tasolla, mutta tämä ongelma on ollut se, että tavalliset ihmiset ei ole lähtenyt liikkeelle, koska tätä asiaa ei ole sillä tavalla osattu käsitellä, ja sen takia on hirveän hienoa, että on tämän tyyppinen liikehdintä nyt lähtenyt liikkeelle, että saadaan niin kuin kansa liikkeelle. Ja mä olen omalta osaltani yrittänyt näitä asioita muun muassa konkretisoida ihmisille läheiseksi, että tiedettäisiin mistä on kysymys, että osataan tarttua. Ja yksi esimerkki on, olin tuossa viikko sitten Kreikassa, kysyin heiltä siellä, että tiedättekö, että paljon me suomalaiset taataan Kreikan velkoja henkeä kohden vauvasta vaariin. No se on 600 €. Jos sitä puolet annetaan anteeksi, niin me jokainen annetaan sinne avustusta 300 € vauvasta vaariin. No he sanoivat, että no onpas paljon. Mä sanoin, että no ei se ole kaikki, koska tämä koko takauspaketti on suomalaista kohden vauvasta vaariin 3000 €. Ja luvut liikkuu oikeastaan 5000–6000 €. Että sitten kun alkaa eläkerahastoista pohja pilkottaa, niin ehkä ratkaisumalli on sitten se, että valtio jakaa ihmisille perunamaata, että saa sitten perunoita viljelemällä tämän puuttuvan eläkkeen katettua. Eli nyt on kysymys paljon siitä, että konkretisoidaan, mutta yhden asian haluaisin tässä konkretisoida myöskin. Koska toisella puolella on sitten pienituloiset ihmiset. Ja ajatelkaapa se asia sillä tavalla, että Suomen ulosottojärjestelmä perii tällä hetkellä ihmisiltä ja yrityksiltä rahasummaa, joka on 4 miljardia €. Ja järjestelmä toimii niin, että
Esimerkiksi Helsingin ulosottovirastossa on näitä ulosottolappuja joka vuosi 500 000 kappaletta. Eli tämä on erittäin paha, vakava ongelma, joka on tärkeää tuoda niin kuin tänne ruohonjuuritasolle, että ihmiset saadaan liikkeelle. Kiitos, kun olette paikalla. Kiitos oikein paljon. No tässä oli hyvä esimerkki siitä, mitä tarkoitti aikaperspektiivi, eli toi oli hyvin käytetty 2 minuuttia puheenvuoro Pekalta, kiitos siitä, ja tartutaan taas sitten hihasta kiinni ja perustetaan sitä toimikuntaa, joka puuttuu tähän äsken esille tulleeseen epäkohtaan. Oiskohan muuten paikallaan ottaa vähän noita käsimerkkejä, koska... Vois olla. Joo, eli ideahan tässä... No, ei pysähdy kello. Idea tässä torikokouksessa on se, että te olette se puheenjohtaja. Ja Marissa ja mä ollaan täällä semmosia auttajia, sihteereitä vaikka, jotka niin kun kutsuu tänne ääneen ja sitten tää onnistuu tää tilaisuus. Ja tää onnistuu sillä tavalla, että sieltä kaikki ottaa joskus tämän mikin käteen ja sanoo, että missä asiassa on mennyt niin kun nenään herneet tai mikä ottaa aivoon tai nykymenossa joku ottaa sillä tavalla päähän, että siitä täytyy ihan oikeasti tulla sanomaan tänne. Ja täällä ei tarvitse puhua sitä 2 minuuttia, vaan voi käydä nimeämässä. Mutta sitten jos joku puhuu ihan hirveästi, yli 2 minsaa, eikä usko torisihteereitä, niin miten me se näytetään? Et siis niin kun sä vaan kelaat, että sä et pääse asiaan, niin kun, että helkkari sentään, että niin kun nyt mennään eteenpäin. Tai toistat itseäsi, että mene nyt siihen pointtiin. Tämä on se liike. Toi on vähän sellainen niin kuin kissat ui vedessä, niin sitten näytetään, että pistetään se kun kissa vaihtoon ja että kissa pöydälle varsinkin. No entäs sitten kun ei niin kuin mikään teho tai sanotaan, niin kuin, että nyt loppu, että ei todellakaan näin. Joku rupeaa täällä vaikka viemään tätä keskustelua ihan väärille raiteille. Mikä se sitten oiskaan, mutta siitähän te voitte olla omaa mieltä. Sanotaan, että loppu, eli seis. Mitä? 3 merkkiä, mutta siis jollain tavallahan voidaan sanoa seiski, eikö se ollut se X? Vai rupeaks mä tekemään omia merkkejä tässä? Mä ajattelin, että 3 on helppo muistaa. 3 on helppo muistaa, mun mielestä se on hyvä idea. Okei, eli otetaan nämä nyt tässä järjestyksessä. Eli kannatusmerkki. Marissa, kannatusmerkki. Eli niin kuin ne, jotka on siis viittomakieltä opiskelleet, niin ne tietää, että tämähän tarkoittaa, että uploadit. Eli silloin kannatetaan. Ja ei ole ollenkaan huono juttu, jos tässä kylmässä ilmassa vähän ranteita niin kuin harjoittelette. Että kannattakaa nyt tätä merkkiä. Ja sitten toinen, vastustan. Eli nyt loppu. Ei niin kuin näin ei puhuta. Olen eri mieltä. Niin silloin toi X. Ja sitten tämä, että sä toistat liikaa, niin kerrataan vielä, se oli se kissa vedessä. Ja että uusi kissa pöydälle. Okei, hei nyt uusi kissa pöydälle. Rohkea kissa rokan syö. Moikka, mikä sun nimi? Moi, mä oon Anna-Mili Tölkkö. Ja tässä on puhuttu vähän, että mihin rahoja käytetään. Ja 26.10. on Helsingin kaupunginvaltuuston kokous, jossa Helsingin kaupungin hallitus on esittämässä, että Helsingin Energian rahoja käytettäisiin noin 30 miljoonaa Olkiluoto 4-hankkeen kilpailu- ja suunnitteluvaiheeseen. Ja mitään syytähän Helsingillä ei ole mihinkään uusiin sähköprojekteihin osallistua, koska se sähkö, mitä täällä nyt tuotetaan, niin tuotetaan kaukolämmön sivutuotteena ja sitä nyt jo riittää muualle myytäväksi. Ja näissä suunnitelmissa on myös varaus siitä, että myöhemmin tähän Olkiluoto 4-hankkeeseen Helsinki Energia käyttäisi 600 miljoonaa. Eli semmoista keskustelua haluaisin herätellä, jos ryhmissä löytyy kiinnostusta, että voisikohan Helsingin energiapolitiikka olla jotain muuta kuin uusien ydinvoimaloiden rakentamista. Kiitos oikein paljon, Anna-Mili. Ja tosiaan nyt siellä hei jo ensimmäiset käsimerkit toimii. Wow, te olette omaksunut ne jo. Loistavaa. Hei, tosiaan tervetuloa tänne torille, jossa mikki on teidän. Eli toivoisin tänne nyt vaan oikein semmoista kunnon virtaa ottamaan kantaa niistä asioista, jotka on teidän mielestä tärkeitä. Terve. Mikäs sun nimi on? Olen Kari Lintunen Helsingistä ja kivimies. Tässä juuri olin tuossa vieressä kahvilassa ja laitoin tähän omia ajatuksiani. Ja niistä nyt haluan lyhyesti kertoa.
en kuulu valtaeliittiin, joten puhun vain asiaa. Hyvät ihmiset, lajitoverit. Tässä lainaan heti aluksi mediaa, joka kertoi tuossa syyskuun lopulla, että elämme reilusti yli varojemme tällä maapallolla. Ja varsinkin suomalaiset tarvitsisivat jopa 3 maapalloa tähän kapitalistiseen ryöstöelämään. Suomen poliittinen eliitti on vankasti naimisissa suurpäämaapiirien kanssa, joka nähtiin juuri päättyneessä tuponeuvotteluissa. Meille työtä tekeville ja vähävaraisille tarjotaan härskisti kaluttua luuta käteen. EU-sidoksista on jo surkeasta politiikasta on seurauksena konkurssi Euroopassa ja loputon velkataakka meille vähävaraisille. Valtaeliitti on turha taakka ihmisille. Valta kuuluu meille ihmisille, kansalle. Hyvät ystävät, kapitalismi on pahanlaatuinen syöpä maaäidin lihassa. Vallankumous tuo meille terveen elämän. Taisteluun elämän puolesta. Kiitos.